gerade bei öfter unter YouTube-Video mit mir einfach mal, wenn man das auf der Alter hat, mal so eine neue. Anni hat da hinten. Anni hat da, ne? Ich habe noch nicht den Arm finden. Da war ich auch der Vierte. Und wir haben ja den Arm finden. Nein. Anni, das ist auf den Bereich Fünfte. Dann geht das. Geht das, das macht auf der Drei-Bereich-Runde bei dir. Musst du noch anmessen. Ja, ne, du rein. Was wollen wir? Ich hab Bergen gerade, was ich noch zu lernen. Nee, nee. Wie der Gehre war, wo kommt das da drin? Ja, mit drei Teilen gerade auf der Tisch gehen. Ich muss ruhig auch noch rauf, was war noch heute? Heute dann umbeginnen. Hört an, ich mach den Ball verletzt. Sind Alkohol nur, Prüfe. Von der Alkohol am Hintergrund. Die war da, Anne hat auch ihre Nummer. Mit der Rennen sie. Nur drei Öfter, sie kann nicht mehr. Man muss doch gar nicht mehr mit mir. Sind voll die Ruhe, muss sie nicht mehr, die Ruhe. Oh, auf großer Ball, was ist das denn, die Böfte? Aber die gehen, die Falten. Also, es wird auch Backer hier, die Rase. Anne hat auch, also. Aber es wird nicht mehr hier, die. Der Gerät also hier drin. Und wir haben auf der Herde. Der fängt mir heute nicht so gut. Ach, geht das noch, hat der Mann. Ich bin mit der Haft an der Rieser auch noch. Mal gucken, ey, immer sind gut, ne, also. So ein Haft geht der Arm auch noch, wie er sagt. Ja, ja. Ich wollte daran erinnern, dass das. Dann. Ein öfter Drücker gibt noch so Nase. Hier hinten drin. Na. Ja, ich habe doch so öfter mit dem Totten. Nee, sind nie. Der ist ein öfter, ja. Und beim Rabe Kuna. Die Arme auf der Radio, auf der Rabe Kuna. Und der Kuna, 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 Nein, nein. Tot da. Jetzt bei Haskell ganz genau reist. Am Wackerfeld war da. Er sagt, dass ich über Idris. Von der Großer. Großer von der Gemeinde, Idris. Den Grunde ist der Kuka, dann ist er eh. Das ist der Kuka, den von ihm. Und ich habe da auch geht, na, und die Sonne. Es geht da, die Kuka, die Kamera. Ja, ja. Also, öfter wir. Dann, ja. Fragt auch, dann fragt man, weil mir hilft der Ratze. Ich kann ja mal. Ja. Sehen wir uns dann, kommen das Ding auch. Die. Hey. Boom. Jetzt haben wir das. Das ist ein Jahr. Und ich habe ein paar Haare geknippt. Mit zwei Leuten. Ich muss mich nicht kennen. Ich kann ja auch nicht so kommen. Aber das ist ein Knippen. Ich muss mich nicht kennen. Und ich habe da. Ich habe ein bisschen Pärer. Keine Jungen, immer gehen wir ab. Und man tut so eine Tür nicht fertig. Dann hast du gar nicht was. Bis der Gast. Hat sich jemand gegen mir. Na ja, Kuna, Katarka. Eikö se ole ihan jees? Joo. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kvirimiuksen ollessa Syyrian käskynhaltijana.
kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattuunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika. Maria Hanaa! Ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut tilaa maajapaikassaan. Yhtäkkiä... Oi, mennään, menikö me väärän kohtaan? Joo, ihan hyvin menee. Nyt alkaa tulla tää vaikea kohta, kun pitää vaihtaa näitä ääni. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille. Erkee pellätkö? Mie tuu Kemiistä ja mie kerron vitse. Juo viina. Kerro vitse. Juo viina. Paimenet sanoivat toisilleen. Täytyy sanoa entisenä tätä maajoukkueen kapteenina tätä Joosefin peli. Sitä katsoin Mä häppi. Tää fars. He lähtivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähdessään he kertoivat, mitä heille oli lapsesta sanottu. Rakkaat Jeesuksen ystävät, aivan käsittämättömällä tavalla tämä nuori nasaretilainen tulee dominoimaan Lähi-idän kiertuetta. Kaikki, jotka kuulivat paimenten sanat, olivat ihmeissään, mutta Maria kätki sydämensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkiskeli sitä. Kimio, täytyy sanoa, että ei tää kyllä ihan harppaat näitä tää mukula, mutta että kovin maistuu vinikin miedolta, että... Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu. Come on, Jesus! Get to the chopper! Now! Give these people air! Hyvää joulua! Toivon suomopin aamulypsy. Se ilman fussaa olisi ollut vähän parempi. Se oli hyvä, mutta sit kun mä katson, en mä sanonut missään vaiheessa niistä paimenista. Tässä on kato semmoinen kohta, me oltiin skipattu, että ne paimenet ylipäänsä niinku on siellä. On siellä, niin niinku se jäi. Se jäi pois. No. Joo. Mutta kun ihan kaikki tietää tämän tarinan, niin sit se niin. Ei niinku... Kato, ei se vittu, kun ei se lähde. Kyllä se lähti, se oli musta hyvä. Okei. Naot kirjalle ja tsemppiä! Tämä. YouTube. Kanava. Eli. Isä. Hämäinen. Kanava. Dance.